Liigan piikkipaikalla ennen lauantai-iltaa viilettäneen Kärppien vastus ei voisi olla ainakaan sarjataulukon perusteella kovempi, kun vastaan asettuu kakkossijalle vaivihkaa kuin hiipien hivuttautunut Hämeenlinnan Pallokerho. Liigan kovakuntoisin joukkue HPK jahtaa jo 10. perättäistä voittoa ja käynnistää iltapuhteensa myös Oulussa terävästi. Kotijoukkueen verkot heiluvat jo kamppailun alkumetreillä, mutta tämä Dance Bangin täysosuma hylätään erotuomarin vihellettyä pelin poikki ennen kuin kiekko ehtii maaliin. Pian seuraa pahannäköinen tilanne vastapäädyssä, kun HPK-puolustaja Aleksi Laakso joutuu kärppälaituri Juho Keräsen taklaamaksi. Laakso jää makaamaan tiedottomana jäähän pitkäksi aikaa ja viedään paareilla hoidettavaksi edelleen sairaalaan. Keränen saa tilanteesta ansaitusti ulosajon ja poistuu suihkun puolelle. HPK ei jätä seurannutta pitkää ylivoimaansa hyödyntämättä. Noin 5 minuuttia on kamppailua takana, kun Jere Sallinen laukoo ensin ja jatkotilanteesta Eric Fair sivaltaa lukemat 0-1. Myös HPK:n kultakypärä Ville Viitaluomalle merkitään syöttöpiste. Kerhon kadukkihyökkäjä Fair on kerännyt 8 liigaotteluun nyt kovat tehot 5+4. Hämeenlinnalaisille tarjoutuu tämän jälkeen vielä 2 miehen ylivoima, mutta avauserä paketoidaan vieraiden 0-1 johdossa. Hannu Aravirta on innostanut joukkonsa hyvään lyötiin ja Kärpät on onnistunut takomaan tänä syksynä eniten maaleja liigassa. Toinen erä on kotijoukkueen painostusta, mutta Kärpät ei yllä Jussi Jokisen tolppaa lähemmäksi tasoitusta. HPK:lle tarjoutuu mainio tilaisuus lisätä johtoaan 3. erän alussa, kun Antti Aarnio säntää läpiajoon. Kärpissä aikoinaan mestaruuksiakin juhlinut Jäälin ihmiskuula ei kuitenkaan onnistu ohittamaan Kärppien Tomi Karhusta. Ottelun odotusarvo oli ennalta vähämaallinen, sillä 2/7 edellisestä kohtaamisesta peräti 6 oli tehty vain 3 maalia tai vähemmän. Kotijoukkueen sinnikäs yritys kuitenkin palkitaan ajassa 48-54 ylivoimalla. Ilkka Mikkola laukoo viivasta ja kiekko ottaa uutta suuntaa maalin eteen parkkeeranneesta Kyle Turrisista. HPK protestoi maalia voimakkaasti korkealla mailalla tehdyksi, mutta ei auta. 1-1 maaliin merkitään toiseksi syöttäjäksi Joonas Komulainen. Lopussa Kärppien NHL-avulle Jussi Jokiselle avautuu loistava tontti iskeä kiekko tyhjänä ammottavaan häkkiin ja nostaa kotijoukkueen ensimmäistä kertaa johtoon. Mutta kerhovahti Mika Järvisen käsittämätön tiikerin loikka pitää lukemat tasoissa. 3 vierasottelun putkea tahkoavalle HPK:lle tarjoillaan vielä toinenkin läpi jo 3. erään, mutta liigatuntumaa yhä hakevan kroattihyökkääjän Borna Rendulitsin veivit eivät johda vieraiden kannalta toivottuun tulokseen. Kärpät vei kaksikon kauden avauskohtaamisen voittomaalikisassa Jussi Jokisen osumalla Hämeenlinnassa lokakuussa ja nytkin päädytään jatkoille. 5 minuutin lisäaikaa ehditään pelata 3,5 minuuttia, kun liigan pörssikärki Juha-Pekka Haatea ratkaisee lisäpisteen kohtalon kauden 15 osumallaan. Tasavajalla syntyvään 2-1 maaliin merkitään syöttöpisteet Jason Demirsille ja Atte Ohtamaalle. Tähän katkeaa siis HPK:n 9 ottelun voittoputki, mutta kotiin viemisiksi heltiää sentään 1 pinna. Kärpät pitää kiinni taulukon kärkipaikastaan 2 pisteen voiton myötä.